elämme nyt itsenäisyyspäivän tietämillä. Missä mietteissä taiteilija Leskinen on näin itsenäisyyspäivän tunnelmissa? Palavatko kynttilät ikkunoissa ja onko mieli hartaan isänmaallinen vai kuinka? No mieli ei ole hartaan isänmaallinen. Isälläni ei ollut maata koskaan muuta kuin kynsien alla. Ja vuodesta 61 alkaen sitä on ollut pelkästään kynsien alla, jos niitä kynsiäkään nyt enää on. Mä en tiedä kuinka kova ruumis laho. Mä en ikinä ajatellut Suomea sellainen valtiollisena kokonaisuutena, mihin itsenäisyyspäivä esimerkiksi perustuu. Ja aika pitkälle isänmaakin mä oon ajatellut sitä kulttuurina ja kielenä. Ja sellaisenahan se on nyt ollut tuhansia vuosia kauemmin kuin mikä itsenäisyyspäivä antaa ymmärtää. Ja kynttilöitä kyllä poltetaan, mutta pelkästään sen takia, kun on pimeää. Olet itsekin vieraillut Linnan juhlissa. Nyt kutsun sai nuoren rock-sukupolven edustaja täältä Tampereelta, eli Jonne Aaron. Mitenkä on, onko nykyrockkin jo salonkikelpoista kulttuuria? Niin, no, mikä on nykyrockia? Siinä vaiheessa, kun rockista tulee salonkikelpoista, niin onko se enää rockia? Että jos liian moni ihminen laidasta laitaan noin yhteiskunnallisesti ajatellen hyväksyy sen, niin kyllähän sitä tietty kapinahenki on liuennut johonkin ja varmaan negatiivellakin näin on jo päässyt käymään, mutta ei sitä tiedä minkälaisia kapinoja tuolla autotalleissa ja kellareissa elätetään. Mutta en mä nyt usko, että se rokite tekee sitä tai tätä. Että jos joku edustaja nyt hyväksytään tavallaan kulttuurilähettiläksi sillä saralla ja halutaan tällä tavoin hyödyntää osana yhteiskuntaa. Miten sinä ja Alatalon Mikko ja Rinte ja Harri, miten te ajattelitte silloin 70-luvun alussa? Ajattelitteko te, että tehdäänpä tässä rock'n'rollin vallankumousta Suomeen? Ei. Me ajateltiin, että Linnaanhan ei päästä, sinne joudutaan. No ehkä me sitten jouduimme Linnaan. Moni käyttää edelleen muotoa, että päästiin Linnaan. Kyllä sekin tungoksen perusteella on joutumista. Ei. Ne oli ihan mukavia visittejä ne kaksi, mitä mä tähän mennessä olen tehnyt. Seuraava pitäisi olla nyt sitten, oota C8698 ja siitä 2010. Ja sitten oli sana 12 vuoden paussi välillä. Kutsua odotellessa. Tässä hiljattain julkaistiin DVD-levy Senaattorinen Boheemin eli Leskisen ja Alatalon tuoreesta keikasta Tampere-talossa. Tällä DVD:llä oli myös, tai on, harvinaista kuvaa ja ääntä Koitusintin alkuajoista. Te ryhdytte luomaan vastapainoa helsinkiläiselle käsitykselle suomalaisesta rockmusiikista 70-luvun alussa. Niin, no me ei ryhdytty luomaan vastapainoa helsinkiläiselle. Me vaan havaittiin, että se oli sitten sitä, mutta se tapahtui myöhemmin. Tiedetty, että kaiken piti olla Helsingistä. Me nyt ei satuttu olemaan ja mentiin silti läpi, niin sitten huomattiin, että mehän ollaankin ei-helsinkiläisiä. Ja se oli aika mojova huomio ja hyvin varteen otettava, koska meistä alkaen kenenkään ei tarvinnut muuttaa Helsinkiin tullakseen joksikin. Tampereelta pärjäs ihan hyvin ja jopa Turusta, jossa tulemaan ministeri. Ja niin se yhteen aikaan oli, kaikki ministerit oli Turusta ja poliittiset tarkkailijat Tampereelta. Niin se taitaa muuten olla edelleen. Nyt on tullut kuluneeksi 25 vuotta siitä, kun Juice Leskinen Slam julkaisi LP-levyn Kuusessa ollaan. Tuolta levyltä jäi elämään ikimuistoinen joululaulu Sika. Kuunteletko itse Sika-biisiäsi? No, minä en voi välttyä siltä.
jos mä nyt satun menemään ruokaostoksille erääseen keskustan tavarataloon, missä usein käyn, niin se on ihan se sielläkin. Ja se on tietysti lihatiskille hyvää mainosta. Että kyllä se on hyödynnetty ihan juurta jaksaa ja minä en ole voinut välttyä siltä. Ehdoin tahdoin en kuuntele sitä ikinä, mutta ei nyt tarvitse kun lähtee autolla liikkeelle ja pistää radion auki, niin siellähän se soi. Millä tavalla ihmiset ovat vuosien vieressä reagoineet ja ehkä tulleet juttelemaan sinulle tästä Sika-laulusta? Kukaan ei ole käynyt oksentamassa kengille. Ja toisaalta aika moni on käynyt hoitottelemassa näitä säkeistöjä tai säkeitä väärin mun korvaa. Siinä on tämmöistä kahtalaista suhtautumista. Kaikki kuvittelevat osaavansa sen ja kaikki kuvittelevat olevansa niin jalomielisiä, että et enää loukkaannut muisesta. Mistä se nerokas ajatus, että kynnämme adventtisohjoa näin aikoina? Tarvinnut kun katsoa ikkunasta ulos. Selvä. Juise, sinä olet tekstiesi ja musiikkisi välityksellä luonut aika paljon yhteisiä kokemuksia suomalaisille vuosikymmenten mittaan. Oletko itse ajatellut sitä, mikä merkitys sillä on ollut ja on oleva? Voisi väittää, että kolmekin sukupolvea on saanut yhteisiä kokemuksia sinun musiikkisi ja tekstiesi välityksellä. Joo, mä en niitä yhteisiä kokemuksia ole luonut. Mä oon luonut niistä kuvauksen ja ehkä sitä kuvausta sopii sitten käyttää niin kuin useammankin sukupolven. Kyllä ne monta kertaa on aika osuvia. Ja kyllä se hyvältä tuntuu, että niin eri ikäkaudet pystyvät ikään kuin samastumaan niihin tilanteisiin, koska ihminen ei muutu miksikään. Se nauraa ja itkee aina samalla tavalla, millään muulla ei väliä olekaan. Päätteeksi, Juuse, miten itse vietät joulua perheesi kanssa? Perheen kanssa dialyysissä menee yksi päivä. Onko pöydässä kinkku? Kyllä varmaan. Kiitoksia Juuse Leskinen ja hyvää joulun odotusta. Kiitos.